Näyttää siltä, että eka erä pilveä tuli. Näyttää siltä, että se meni. Joo. Me joudutaan varmaan aloittamaan kirkkokokous ilman JP:tä. Mites Saani lihamarkkinat? Onko monta naista löytynyt? Muistatko se, kun kerran JP pilvipäissä yritti ryöstää pankkia starttipistoolilla? Sitten ryöstön sijaan se paniikissa huusi, että paikoilla valmiin hep, ampui kattoja ja sitten juoksi itse pakoon. Joo, se on meidän JP. Se ei ehkä ole penaalin terävin kynä, mutta on se ainakin värikkäin. Mutta Saani, ei nyt vaihdeta puheenaihetta. Mites ne huorat? No ei oikeastaan yhtään vielä. Niin vielä. Mä kyllä vein ilmoituksen työkkäriin. Tässä nyt vittu työkkäristä voi hakea maksullisia naisia töihin. En minä mitään maksullista hakenutkaan, vaan likaista huoroa. Hei, mulla on yksi idea. Eilen Ranskasta tuli mun serkkutyttö Selin. Se on, ei muuta kuin ajellaan siltä sääret. Noin. Suklaat pyyhitään suupielistä pois. Ja tienataan sillä rahaa ennen kuin löydetään laadukkaampaa. Niin, mutta se on ranskalainen. Että mitä jos asiakas haluaa vain jutella eikä osaa ranskaa? No kuka nyt huoran kanssa haluaa keskustella? No mitä vittua se sulle kuuluu? Joku voi haluta. Voin pojat ilokseni ilmoittaa, että ensimmäinen erä afganilaista kamelinpaskaa on ehdottomasti parasta kamelinpaskaa, mitä on tähän mennessä maistanut. Mun täytyy toivoa, että sitä riittää myös myyntiin. No, nyt täytyy kyllä tässä kohtaa surukseni ilmoittaa, että ensimmäinen erä afganilaista kamelinpaskaa niin oli ehdottomasti aika pieni erä. Että hain paketin itse ja meikäläisen peräsolta ei oikein suunniteltu rahtikäyttöön. Oi vittu JP, sä oot apinoitten kuningas. Terveisiä vaan sateisesta Amsterdamista, pojat. Siellä oli huoratkin sen verran masentuneita, että kun kadulla käveli, niin pillu viisti maata. Joo hei, sori pojat, muuten vielä siitä, että mulla on ollut pinna vähän kireellä, kun emännällä on synttärit tulossa ja se halusi synttärilahjaksi semmosen jättidildoa. Mä sanoin, että niin, että meillähän on jo semmonen, että niin, sulla on, mutta mä haluan oma. Älä nyt vittu enää jaksa näistä jättidildoista. Mulla on vieläkin persille lerpattaa niinku neekeriäkaan huuli. Sori. Hei muuten niin, tuli mieleen. Kerran linnassa niin meillä yksi jätkä perse raiskattiin, niin se vankilan pastori, niin se säälistä niin paljon, että se meni sinne selliin ja sanoi, että otan osaa ja kyllähän se ottikin. Hei jätkät, kuunnelkaas mitä Ilta-Sanomat meistä kirjoittaa. Keskusrikospoliisin jengiasiantuntija Torbjörn Holopainen pitää Törky MC Telluksen toimintaa ammattimaisena ja haastavana. Törky MC Telluksen omien kotisivujen mukaan kerho on ryhmä rellestäjiä, jotka paskat nakkaa hyvästä mausta. KRP pitää mahdollisena, että Törky MC Tellus irtisanoutuu yhteiskunnasta ja sen normeista. Törky MC ei myöskään kunnioita olemassa olevia reviirejä, vaan liikkuu tehokkaasti koko EUn alueella. Nimettömänä pysyttelevän lähteen mukaan Törky MC Telluksella on erityisen vahvat kytkökset Ranskaan, Ruotsiin ja Äänekoskelle. Mitä paskaa toi nyt on? No, mä oon jo itse tehnyt tän. Tää on mun oma juttu. Mä markkinoin meidän bändiä, mä levittelen tämmösiä juoruja tonne nettiin ja Facebookiin. Mitä vittua? Esimerkiksi Saanista mä kirjoitin, että se on syytteessä heittelejätöstä, kun se näki raiskauksen, mutta ei keskeyttänyt, kun oma oli niin pahasti kesken. En mä oo ketään raiskannut ikinä. Ei sillä ole mitään väliä. Ja susta mäkin JP kirjoitin, että sä oot kaivelet öisin ruumiita ylös ja otat niistä sellaisia ennen ja jälkeen alaston kuvia. Ai. En mä muistanutkaan, että mä oon näyttänyt sulle niitä kuvia. No mitä vittua se itsestäsi kirjoitat saatanan biojäteastia? No ei tarvi nyt mennä henkilökohtaisuuksiin. Mulla on semipulimia. Mikä? Se on ihan legitiimi lääketieteellinen tila. Mä ahmin muuten oksenna. Kai se nyt sustakin pitää jotain paskaa sinne nettiin kirjoittaa. Esimerkiksi, että sulla on 3 pankkiryöstöä, mutta oot lusinut niistä 5. Niin, tai miten se on se juttu, että sä lapsena hyväksikäytit sun enoa. No. Poliisi kysyy kuulustelusta, ootko harrastanut seksiä sukulaismiehen kanssa, niin vastasi, että enoa. Toihan kävi sulle.
Tää on joku vitun muistipeli vai? Mä olin kerran niin väsynyt kun runkkasit. Teeskenteli orgasmi. Niin vittu, sua kun kuuntelee, niin tekee mieleen niin välillä ampua itseään niin polveen. Ei vittu, nyt Saani näyttää siltä, että nää sun huorapisneksesi on alkanut pikkuhiljaa kannattaa. Ei paljon, mutta vähän. Jos mä näistä laskelmista mitään ymmärrän oikein, niin suurin yksittäinen kuluerä on sun huories jellydildot. Onko sitä pakko olla 12 per vosu? Niin, onko pakko vittu? Eikö sä ymmärrä, että kaikki nämä ylimääräiset hankinnat, niin ne on suoraan pois sun lasten suusta? Niin oikeesti, nyt pomppas. Ne on kenenkään mun tyttöjen suusta mitkään dildot poissa. Sano nyt JP vittu kunkkuna tulee Ranskiksilta, pistää naamansa kiittämään. Vittu haen rasvakeittimen ja teen sitä makkaraperunoita. Rauhoitutaan nyt pojat vähän se ja hiljennytään kuuntelemaan tämmönen opettavainen tarina. Mä muistan, kun mä olin pieni poika ja mä lähdin useasti mun enon mukaan saunan taakse katsomaan, kun se lopetti kissanpentuja sillä, että se löi niitä vasaralla. Ja mä en nukkunut sen jälkeen moneen kuukauteen, että mulla ei yksinkertaisesti vaan tullut uni siltä erektiolta. Niin missä se vitun opetus on? Mikä opetus? No se vitun hyvä opetus. No, se minkä nuorena oppii, niin sen vanhana unohtaa. Niin joo. Kattokaas mitä mä löysin. Mikä tää on? Ai tää vai? Niin, tämä. Tää on Jan-Stefan Moilanen, Jani Alutsi, Pohjoismaiden pelätyin vankikarikuri ja pankkiryöstö. No mitä vittua me sillä tehdään? Ai mitä tehdään? Niin. Me ruvetaan tekemään isoja keikkoja. Se opettaa meille kaikki alan temput ja näyttää sudenkuopat. Jos me itekin osattu. No, en tiedä sun viimeisestä keikasta. Kun ryöstit sen spermapankin pilvipäissäs ja pakomatkalla ajoit puuhun pahkiin ja mälläsit koko auton. Kyllä meillä apu taitaa olla ihan paikallaan. Miksei se puhu mitään? Ei nää nimimiehet paljon huutele. Se on, kattokaa, alamaailma semmonen paikka, että siellä jos puhuu liikaa, niin se on nirri poikki. Niin vittu, kato, Johnny, ei nää alamiehet huutele. Kyllä Saani on Ranskasta ja me ollaan kyllä sitä mieltä oltu, että se isäkin on sieltä eikä ne oikein siellä ymmärrä. En mä oo sanonut yhtään mitään. En mä sano yhtään mitään. Minä olin kerran niin hiljaa, että kuulin ruohon kasvun. Mitä me yhtään opitaan mitään, jos se ei puhu mitään? Vai miten opitaan? No päästetään se vapaaksi, katsotaan mitä se tekee ja toimitaan sen mukaan. Kuulostaa oikein hyvältä ja eiköhän me otetaan Jalutsi jengiin ainakin nyt alkuunsa koeajalle ja olisiko tää nyt sitten meille se prospect? Niin vai olisiko se suspect?